Morojens kaikki, tässä on Oke Pinvin ja mä nyt kerron teille, että mä ja Rolle Pinvin vaihdettiin kanavia. Mä siis kyllä pelaan vielä Club Pinvinia ja mua voi pyytää friendiksi, mutta kun mun kone paskoo, niin sori kun kirosin, kun mun kone on niin surkea, niin mitä mun pitäisi sanoa? Niin että mä en voi oikein vastata niihin pyyntöihin, mutta aina välillä mä voin, jos se toimii joskus, mutta mä hankin uuden koneen, niin jos mua haluaa seuraa, niin tulkaa tolle kanavalle, jonka nimi on Big P Player. Ja siellä mä en ole tehnyt vielä videoita, mutta mä teen. Ja Rolle Pinvin vaihtoi kanavaa Pelipoika 3001. Mä pistän linkit tonne ja kiitos Royal Wardin, joka on auttanut meitä tosi paljon. Ja Royal Ward on myös kertonut meille kaikkia hyviä juttuja ja olemme olleet hyviä ystäviä ja näin. Ja Royal Wardinkin kanavan linkin mä pistän tonne. Mutta ei kai mulla sitten muuta, ettäpä mitäs nyt vielä vois sanoa. Ei kai mulla muuta. Mutta jos haluatte nähdä lisää videoitamme, niin tilatkaa vaikka molemmat kanavat, niin voitte sitten katsella, mutta mitäs mulla olisi vielä? Ei kai mulla mitään muuta, no me lopetaan oikeastaan kanavani sen takia, koska mä haluaisin tehdä muistakin peleistä ja sitten toi kanavan nimi oli vähän surkea, kun se oli Films Club Pinvin, kun sinne on Club Pinvin, mutta jos joku nyt vihaa meitä tämän takia, niin ei silloin väliä, mutta mä ainakin nyt loppaan ja Rolle Pinvinikin ja Royal Wardi on hyvä pelaaja, suosittelen tilaamaan. Ja ei kai mulla sitten muuta, no, nähdään sitten, mut näkee Big P Gamerin, Big P Playerin videoissa ja näin, ja Rolle Pinvinin Pelipoika 3001, ja Royal Wardinkin videoit on, sori jos mä säädän tätä kaikkea turhaa, mutta nähdään sit siellä, että se on sitten